Honsu huomenna vastassa Honka. Mitä olisit päällimmäistä miettiä, että Honkasta joukkueena? Honka on ehdottomasti laadukas joukkue. Ehkä alkukaudella nyt otteet on vähän ailahdelleet ja tietysti jonkin verran heillä on ollut loukkaantumisia ja pahojakin loukkaantumisia. Mutta myös pelin sisällä ehkä jonkin verran ailahtelee, mutta niin kuin ehdottomasti siellä on hyviä pelaajia. Ja mä veikkaan, että sitä parasta Honkaa ei ole ehkä ihan vielä tällä kaudella nähty, mutta hyvä laadukas joukkue. Perustaa pelinsä aika paljon vahvaan pallohallintaa, mutta myös etenee, sit varsinkin laidolta etenee tosi tehokkaasti. Mutta ja varsinkin nyt tuntuu, että kun Honka on tietyllä tavalla vähän haavoitettu, kun on nyt loukkaantumisia ja on tappio alla, niin sieltä voi tulla aika vaarallinen joukkue vastaan. Joukkueelle kolmas peli viikon sisällä, niistä kaksi vielä vieraspelejä, ja miten se vaikuttaa tällä hetkellä joukkueen pelikuntaan? No on se raskasta ja se, kyllä mä luulen, että me ollaan fyysisesti tästä kuormasta kyllä selvitty, mutta niin kuin tuntuu, että se henkisellä puolella, että nyt niin kuin taas pakataan kamppeet ja lähdetään toisen kerran tällä viikolla tai oikeastaan 4 päivän sisään, niin on se henkisesti raskasta, mutta onneksi aikainen peli tuolla Espoossa lauantaina, ettei tule hotellikuolemaa ja muuta, mutta että yritetään vähän keventääkin. Vähän pitää hauskaakin tuolla matkalla, että meillä on ollut kaikenlaista tietovisaa ja muuta, mutta että kyllä se henkisesti se on aina rassaavaa reissata. Tämähän on tietenkin Kupsin ja Hongan toinen kohtaminen tälle kaudelle. Miten sä luulet, miten se vaikuttaa molempien joukkojen henkisellä taakse? No joo, siis Honka haki täältä, haki jopa avausvoittonsa täältä Kuopiosta ja kyllä se varmaan jonkin verran vaikuttaa, mutta kyllä mä uskon, että Honkakin on huomannut, että me ollaan vähän erityylinen joukkue nyt, mitä he kohtasivat edelliskerralla. Ja varmaan on, varmasti on video pyörinyt siellä ja katsonut, että miten me tehdään asioita. Ja mä uskon, että jos molemmat joukkueet saa niin kuin tässä tilanteessa nyt parhaansa ulos mitattua, niin kyllä tulee aika hyvä ja vauhdikas peli. No on puhuttu niistä kierrätyksistä. Onko luvassa kierrätyksiä? No, kierrätys tulee väistämättä. Meillä on jokunen poissaolo on, mutta ei niistä sen enempää, mutta me tällä hetkellä näyttää palautuminen hyvältä, mutta sitten tietysti vähän flunssaa kiertää, vähän on allergiaa ja muuta sellaista, niin jotakin saattaa tulla, mutta tällä hetkellä näyttää ihan hyvältä, mutta ei siitä sen enempää. No ei siinä Espoossa on aina hyvässä kunnossa oleva kenttä, että heillä siellä se homma toimii kyllä hyvin, että mä uskon, että se ei vaikuta, että olosuhteet on varmasti ihan priima luokkaa, mä uskon näin. Ja me aika hyvin siihen orientoiduttiin ja totuttiin, että meille ei se paljon vaikuttanut, enkä mä usko, että se vaikuttaa nytkään. Että tietysti tämä alustojen vaihto, että kun nyt taas harjoiteltu vähän tekonurmella, niin se varmaan voi jossain vaiheessa näkyä, mutta onneksi tästä nyt päästään kotiinkin kohta pelaamaan. Kiitos. Kiitos. Kolmas ottelu viikon sisään. Mitä se aiheuttaa pelaajan näkökulmasta? No totta kai se on rankkaa pelata näin paljon pelejä, mutta se on myöskin hauskaa, että tämän takia ollaan jalkapalloilijoita, että saadaan pelata paljon otteluita. Että hauskaa. Honka vastassa huomenna. Minkälaista päällimmäistä mietit Honkasta? Honka on hyvä joukkue. Ne on pelannut todella, tai vähän vaihtelevaa nyt tämä alkukausi, että muutama peli on pelannut todella hyvin ja sitten on tullut muutama tappio myöskin. Mutta hyvä joukkue vastassa, todella laadukas joukkue ja paljon hyviä yksilöitä. No viime kerralla tämä toinen kohtaaminen, Honka haki 3 pistettä silloin Kuopiosta. Onko nälkää lähteä hakemaan kostuksen 3 pistettä pois? On. Honka oli niin paljon parempi silloin viime pelissä, että nyt on todella nälkäinen porukka, joka tulee Espoon. Miten sulla henkilökohtaisesti alun kanssa lähtenyt käyttöön? Hyvin. Pääsin pelaamaan tosi paljon ne ekat, oliko se 4 peliä. Pääsin pelaamaan todella paljon. Olen joutunut pelaamaan vähän kaikkialla, wingbackinä keskikentällä ja vähän kaikkialla. Mutta hyvin on kyllä mennyt. Et olen pelannut suht hyvin kaikki nämä pelit ja olen kyllä tyytyväinen omasta pelistä. Kiitoksia. Kiitos.